Me nähtiin YouTubessa tämmönen haaste, että tehdään meikki ilman peilejä. Ja nyt me halutaan testata sitä. Ihan ekaksi otetaan meikit ja peilit pois, niin voidaan aloittaa. Nyt kun meikit pois naamasta, niin ruvetaan vaan ihan normaalisti meikkaamaan, paitsi että meillä vaan ei ole peilejä. Okei, me aloitan miun naamarasvasta. Tsekkiin. Tää on hyvä, koska tää menee niinku melkein primerista. Jos tuntuu, että oikeesti me vielä mun tökkää itteeni silmään. Nyt me siirryn mun CC-voiteeseen. Ja laitan vielä huulirasvaa. Tää tuntuu niinku niin jotenkin niin sellainen orpo-olo. Jonnekin tänne. Tää on niin ahistavaa, koska me ei niinku yhtään hahmota. Niinpä. Oot se ikinä ennen niinku joutunut meikkaa tai meikannut ilman peiliä? Me oon meikannut tosi huonolla, semmoisella, tiedätkö, puuteripaletin, niin semmoisella oikein naaruttuneella huonolla peilillä. Musta tuntuu, että jos pitäisi meikata ilman peiliä jossain tilanteessa, niin minä meikkaisin. Wow. Toivottavasti tää menee tasaisesti. Minun olisi pitänyt tehdä eka kulmat. Me aina teen ekana kulmat ennen kuin me laita meikkivoidetta. Mikä tulee syystä olla kaikista vaikein näistä? Minusta tuntuu, että kulmat. Joo, no minulla varmaan tulee just eyelineri, koska minä teen eyelinerit. On totta. Kun minä niin kuin on tosi huono tekemään niitä ilman peiliäkin. Eikö siis... No uskon. Peililläkin. Ja laitan seuraavaksi puuterin. Apua. Mä en niinku edes tunne, missä tää kulma menee kunnolla. Musta tuntuu, että mun puuteri on nyt tossa naamassa tosi epätasaisesti. Niin mielellä varmuuden vuoksi. En taida vähän mennä naamaa tällä. Mä voisin vaan huijata ja olla tekemättä kulmia, koska mä en aina edes tee mun kulmia. Eihän tää olisi mikään haaste, jos tässä ei olisi yhtä haastetta. On pakko tietää, että onko se hyvää. Jatka vaan tekemistä. Tää on niin häiritsevää. No eikö? Sitten laitetaan vielä kulmakeeli. Kulmakeeli on helppo laittaa. Minäkin laitan nyt kulmakeelin. Tää voi ehkä pelastaa nämä kulmat. Onneksi puuteri on sentään helppo laittaa. Mutta oikeesti kohta mennään highlinereihin. Niistä tulee varmasti tosi hyvä. Nyt mietin näitä kontuureja. Ja minä rupean tekemään mun eyelinereita. Ja oikeesti tää ei tule päättyä hyvin. Tää on niin pelottavaa, koska minä oikeesti yhtään tiedä. Ei, nyt minä tökkäsin niin. Tää on varmaan oikeesti ihan sikaa paksu. Noin. Se on varmaan nyt tosi sarppi ja pienen näköinen. Mie laitan highlighteriin. Nyt mekin rupeaa laittaa kontouria. Tää on helppo. Tai myös tuntuu, että helppo. Kontourit on minun mielestä tosi vaikea laittaa. Tai myös tuntuu, että mulla tulee ne tosi helposti liian alas. No mulla ei ole mitään muuta kuin ennen kuin huulipuna. Sitten laitetaan highlight. Näitä huulis. Näitä on mentävä hyvin. Huulista on tultava hyvät. Huulet on yksi tärkeimmistä mulla. Okei, sit vois laittaa ripsaria. And I am ready. Se oli ihan sikaa nopee. Mie laitan vielä huulipuna, niin sitten miekin on valmis. Nyt kun me ollaan valmiita, niin saa ottaa peilit. Mitä sä oletat? Miten hyvin se onnistui? Myös tuntuu, että mä oikeasti onnistunut aika hyvin. Entä sulla? Mie aika varma, että mun linerit saattaa olla vähän erikoisen näköiset. Katsotaan. Okei. N, Y, T. Nyt. No nämä linerit on vähän tällaiset, mitkä on. Mutta myös olisin olettanut, että niinku sen sijaan, että minulla on vähän liian vähän tätä, että minulla olisi liikaa. Mulla tämä koko meikki onnistunut tosi yllättävän hyvin, paitsi että mulla on tässä vähän liikaa highlighteria. Mietin, nämä ripsarit on vähän miten on. Minun mielestä kaikista vaikeinta loppujen lopuksi oikeasti oli kontoreen laittaminen. Entäs sinusta? No nämä eyelinerit oli aika vaikeet. Kontouriin minulla ei edes kunnolla näy. Mä olin vähän varovainen sen kanssa. Ja no kulmat onnistu yllättävän hyvin siihen nähden, että me oikeasti luulin, että ne on niin kuin tuossa on täällä otassa asti. Kertokaa meille, että kumpi onnistui tässä haasteessa paremmin ja mitä mieltä te ylipäätään olette näistä meidän hienoista meikeistä. Me nähdään ensi jaksossa. Moi moi! Moikka!